pitkään miettinyt, että mä haluaisin just aloittaa jonkun niin tanssilajin taas sitten. Ja silloin kesällä 2011 mun hyvä ystävä Veronika niin, kertoi mulle tällaisesta lajista kuin voguing ja sanoi, että joo, että olisi sopisi sulle tosi hyvin. Ja esimerkiksi musta tuntuu, että monet ihmiset, jotka näkee voguingin joka ensimmäistä kertaa, näkee ihmisen tanssivan sitä, ei tunne niitä tanssijoita tai muuta sitä kulttuuria siinä ympärillä, sitä taustaa sen tanssin takana, niin saattaa saada sellaisen käsityksen, että kaikki vogueajat ovat tosi ylimielisiä tai itseään täynnä olevia, koska se laji kumminkin perustuu siihen, että estellään itseään ja ollaan upeita ja näin. Et mä koen, että varmaan suuri vaikutus voguella muuhun on ollut se, että se on antanut sitä itsevarmuutta ja itseluottamusta. Että uskaltaa. Tunne, että on löytänyt jotenkin sen oman juttuunsa. Tai sun tulikin niin kotoisalta se kaikki, mitä siihen liittyy, mitä se niin tekee. Ja musta oli hauska, kun sit Virpi vastasi mulle takaisin, että joo, että se kyllä näkyy susta. Jo ensimmäisillä mun voguing tunneilla niin Vella Vuorio-opettaja, niin hän aina sanoi siellä, että te ootte ihania ja voi että kun sä oot upea. Muistakaa aina kehua itseänne ja jotenkin olla ylpeitä siitä, mitä teette.